No niin, hyvää sunnuntaipäivää. Tuossa just äsken kotiin päin tulin ja reissusta ja ajattelin patekaista kaupakassivideota tässä ihan muuten vaan. Tuon näköistä on tuolla, aurinko paistelee ja pikkusen tuuleskelee. Joo, tekaistaanpa tosiaan kauppakassivideo, on tässä näitä ostoksia jonkun verran. Näin, otetaanpa siitä ensin. Pari kappaletta tyynyjä oli tarjouksessa Sittarissa plussakortilla 5 euroa, kaksi tyynyä. Normaali hinta oliko 15. Ja sitten tätä eväspuolta. Chicken Setter Burger. American Burger, nämä oli joku tarjous. Kaksi kappaletta, en nyt muista paljonko makso. Sitten Savuporo tuore juusto, tämähän oli Sittarissa nyt eurolla. Tuo on hyvää. Hyvää. Sitten on Lidlistä kävin, osa on Lidlin tuotteita. Siinä on kevyt maito, niitä on jokunen purkki. Jokunen purkki oli vähän 4 kappaletta. Piimä. Ruispalaleipä. Ja sitten lounassämpylä oli siinä. Oivari, niin sekinhän oli tarjouksessa Sittarissa nyt. 2 euroa rasia, niin niitä on pari rasiaa. On niitä. Pari kappaletta pirkkylä, näitä K-menu päärynä siideriä on. Oli siinä se. Jatketaanpa toisen kassin kimpussa. K-menu lauantai makkara. Wilhelmin leppäsavu. Grillimakkara. Oli siinä. Tuo oli Sittarista tuo. Sitten tämähän on polttaa. Lidlistä kartanon valkosipulin meetwursti näytti olevan valmistaja Polarika Oy Rovaniemi. Semmonen oli se. Sitten Lidlistä on tuo kurkku. Paprika on Lidlistä. Ja mitäs vielä? Sipulia olisi kilo. HK sininen. Sitten Rillimaisteri pekonia, 3 pakettia siinä. Sitten rakettispakettia. Pari jauhelihaa. Kytkinlevy pizzoja. Pari kappaletta siinä. Sitten oli vielä Wilhelmi valkosipuli sinihomen juustomakkaraa. Tämä makkaraa testiä tässä olisi tulossa. Pitäis ne pakastimessa on ne hevosmakkaravataajat. Ne täytyy tässä melkein syö. Melkein ehkä ensimmäisen. Ja sitten oli Lidlistä vielä tämmönen piripiri spaisi chili sausi. Tämä oli euron pullo. Semmonen. Siinäpä ne oli nuo maijot on tuolla. Ja sitten on nämäkin osittarista. Rexona, deodoranttia, Invisible Black and White ja sitten tämmönen Motion Sense Active Shield. Ja sitten yksi bonuskassi otetaan vielä. Joo, tosiaan tuossa nehän nuo valintatalot ja nuo sivat on muuttumassa K-marketeiksi ja näin. Yksi tuttu on tuolla Hönttämäen valintatalossa töissä ja siellä on nyt ollut ne alennusmyynnit. Se muuttuu nyt tällä viikolla, oliko sitä torstaina, avautuu K-markettina, niin siellä on nyt myyty tavaroita sitten 70% alennuksella ja näin. Niin eilen laittelin viestiä, että siellä on ihmiset
ostanut paljon tavaraa ja näin. Ja sitten siellä oli jo tämä Sri Rakhakin oli ollut kuulunut niihin tarjoustuotteisiin ja näin, mutta sitä ei enää tänä aamuna sitten, ei enää ollut siellä, kun tuttu meni töihin, mutta kävin nyt kuitenkin sitten sieltä tuossa tullessa, mutkan sieltä ajelin, niin muutamia, tai paria tuotetta menin ostamaan sieltä, mutta näitä tuli nyt kassillinen sitten. Tuossa Helfire tomaatti ketsuppi, sitä en ole testannut koskaan. Sitten on pari kappaletta näitä. Tämähän on jo ollutkin, mutta ostinko oli 70% alennuksessa. Sitten oli tämmönen Blåbandi Samurai Hot Sauce. Tai chiliä ja paprikaahan tuossa pitäisi olla. Ja sitten näitä tämmösiä. Ruisnatso, valkosipuli ja yrtit. Eila salaatti, juusto, valkosipuli. Eldorado. Moridort, valkosipulin kynnet. No sitten Helfire kurkkua, sitä on kaksi purkkia Helfireä. Tapasko, ihan tämä perinteinen. Toinen pussi ruisnatso. Pari pussia ruohosipulia. Muutama herkkusieni viipale purkki. Halavalla sain, ostin, säästin. Sitten mulla näitä täyspurkki tuolla onkin, mutta -70%, niin sille ei paljon jää. Sitten pari pakettia koulunäkkiä. Tämä on vielä, tämä pienempi ja tämä vanha paperipäällysteinen paketti. Niitä oli kaksi. Kaksi oli siinä. Katsotaanpa sitten valintatalon kuittia. Ne olisi ollut, mitä ne olisi ollut, päälle 30 olisi ollut nuo hinnat, niin katsotaanpas tästä sitten vähän noita hintoja. Sinapit makso 66 senttiä. Tapasko oli 99 senttiä. Helfire ketsuppi 93 senttiä. Royal vahva pepperoni 87 senttiä. Valio Eila, se on tuo. Se oli 87 senttiä. Koulunäkit kaksi pakettia euro 20. Valkosipulikynnet 39 senttiä. Joo, muovikassistakin tuli alennusta, se maksoi 6 senttiä. Ruisnatsoi 2 pussia. Euro 44. Herkkusienet 3 purkkia oli 99 senttiä. Sitten nuo ruohosipuulit oli 2 pussia, niille jäi 44 senttiä. Hotsamurai kastikkeelle 90 senttiä. Ja Helfire ketsupille jäi 2,04 €. Joo. Ne olisi tehnyt yhteensä, mitä mä katsoin, ne olisi ollut joku 30 satsi vähän yli, niin nämä makso. Näkyykö se tuossa, ei se nyt paljon näy, mutta nämä maksoi 11,80 nämä valintatalon ostokset. Joo, eikä siinä. Tosiaan tuli reissusta, tuli tuossa kotiin ja täytyy noin nyt laitella tuosta jääkaappiin ja kaappeihin ja käydä suihkussa, voisi leikata hiuksetkin siinä samalla. Ja täytyy sitten ruveta tässä pikkuhiljaa suunnittelemaan sitä vastausvideon tekoa. Että sinne on ihan mukavasti tullut, olisiko niitä 30 kysymystä ehkä on. Ja aika lailla kaikki nyt on semmosia, että varmaankin aika lailla kaikkiin vastailenkin. Että kiitokset vaan kysymyksistä. Tulee tässä lähipäivinä sitten se vastausvideo viimeistään. Katsotaan nyt, miten tässä innostuu sitä tekemään, mutta näin. Eikä siinä kummempia. Tämmönen kauppakassi videosysteemi tähän kotiinpaluun yhteyteen. Eikä siinä sen kummempia. Palaamme asiaan. Nämä kuvat ja nämä
paskomaiset tunnelmat. Se on moro.